yeah. Jatketaan vähän Watch Dogia. Okei. Ei saa nähdä. Come with me. No, I won't leave my friends. Okay. I'll send help. No niin. Mission impossible. Pitäks tää... Noin. Sinne meni se jäbä. Sinne meni, joo. Seinän läpi pistettiin. Ei haittaa. Doritos. Ei ollut siellä Doritos-tipsä. Chiikka, mikä hanui. Pystytäänkö me tekemään tää siistiä? Oh yeah. Ei onnistu. Tonne pitäis reachaa. Hui hitto! Kuka mut näkee? Joku motherfucker tulee sen. Varmaan näet mut ei. I'm out. Hohoho! Siinä oli ukkeli. Käännä selkäsi minua vasten. Älkää ampuko mua. Take down! Pau, pau, pau. Mitä helvettiä? Ei se mua nähnyt. Pistin kanveen siihen, kun se näki mitä. Ai juma, tästä tulee hauskaa. Ai hitto, siinä oli... Hieno juttu. Onks mun mitään siistä juttuja? Mitä sä saan ton pois? Ota huumeita. Ku focus booste. What's your back, man? Backman, hehe. Ei nähny mua. Hullu jäbä tuo. Ei nähny. Hei, mikä se ukkeli siellä meni? En tiiä. Joku random jäbä. Pääseks tästä yli? Fuck man. Hitto kun tää juoksee täysin. Eiks tossa kävellä? Osaahan tää pistää altin pohjaan. Mennä tänne tänään näin. Mikä sukku se siellä taas meni? Saanko minä... Take down, tuu. Ei jumalauta nyt oikeesti. Kuolema. Tuli nurkan takaa. Siinä on meidän pyssy. Näkeekö toi meidät? Miten me päästään tonne? Tosta varmaan. Jos taas saa kävellä ylöspäin. Ihana. Try the back. New orders. Iraq wants Mr. Crispin fam. Do not let him leave. Mahti juttu. Mennään tuon haarukka hissiin. Kuka mun muka näkee? Täällä on kukko. Mennään tänne. Tässä on hyvä piilo. Ei se mennä sen. Mikäs ukko se siellä oli? Hitto, kun olis suppressori tässä aseessa, niin pystyis vähän tykitellä. Let's go up! Oh, mihin helvetti nyt pitää mennä? No tää on hyvä tää. Mihin hitto? Tuonne jotenkin ylös. Hetkinen. Kuinka mä tonne nyt pääsen? Varmaan tosta ovesta, oisko? Onks tää pahiksi? Mistä mä saan 360 paukkua tähän pyssyyn?
Everyone's out to kill me now. Joo, siitä vähän tykkää. Saanko mun kaikki aset? Joo! Tuo on tommonen pyssy. Pääsikö mä tänne? Mitä tää kattelee? Joo, tää on hyvä kamera. Kattelinpä seinää tässä näin. Mä en pystyhän tää kattoo kaikille kuin muutkin. Mahtavaa. Kuka haluu olla aika? Mistä käy näin hitaasti? Aha, ton takia. Mikäs niin sieltä tuli? Mä saan tämän! Missä me ollaan? Vai hylly? Kautta, nyt lähtee. Sukat on tietkä. Ups! Mä olin ihan noin pitänyt tehdä. No, käy se noinkin. Aika selkeä juttu. Voi ei! Mitä? I'm twerking. Okei. Sen nukat sinne. Ai. Me sinne piiloon. Se on joku rankka jätkä. Pysäny. Mitä se yrittää? Mihin tää nyt meni? Hei, odota! Mother shit fucker! Hetki pieni, mä otan jonkun pyssyn tän. Let's go! Mihin se meni viilaan? Syöle, ampu selkää, nukku! Miss? Oi, kun ambuskelee sieltä kuka. Kyllä lähtee. Ei kannata fräkää mua. Hui hitto! Rankka jätkä. Onks tässä joku ukko? Oh! Ai vitsi! Älä huida tolleen! Mistä se on? Oliko se joku? Oli. On kyllä aika huonoja panoksia, kun ei pitänyt pikku metallis läpi. Yeah. Ah, sieltä tulee rampa. Vähän rampu, kun oli sinne. Onks lisää rampoja? Tuolla kun rampa. Oh shit! Robotti! Jopas se huus. Se on tämmönen rambomies, siis superrambo. Päästikö me elossa? Mistä pisti pyssyn pois? Tabista. Oh yeah! Ei! Eikä! Time to fuck this guy up! Älkää tulko fuckkaa mua appi. Yo, don't let your guard down! Okei. Crane. Mitäs mä sanon Crane? Reload. Yo, man! Sinne räätseäpä. Hei, menisikö ton... Oh, fuck! I hope that isn't what I
Sehän lähti! Missä mä oon? Mä oon tuolla noike. Joku vois mennä ton kreeni alle. Tuolla snipa jossa. On aika paskas paikka. Sinnelles! Pystyykö tän tiputtaa? Joo. Ei hitto. 6 mun tukko tää vielä on. Tuolla on yks. Meppä tosta. Meppä siitä. Oh, hitto kun kaikki mistä on. Avataas toi. Mitä sieltä löytyy? Protector. Siellä on joku satajätkä. Räjätetään toi. Hei, mitä tää tapahtuu? Mikä täällä piipittää? En tiedä. Fuck yeah! Räjätä! Heitäpä sen tuohon minun eteeni! Otapa koppi siitä, kaveri! Ei ottanut koppi. Onks tää pomme? Ei. Ja lisää tulevaa! Katsotaas tosta kamerasta, löytyykö sitä siistiä. Pystyykö räjäyttää jotain? Ei, onks sun pommi? Ai hitto, oli kyllä hieno. Oisko täällä? Kaikki on räjätetty. Mikä täällä on? Explode. Pistä ne tuonne piiloon. Sinne jäitte! Apua, miten me päästään pois täältä? Yksi tutki tuolla kreini. Mikä ei tuu täältä? Me sinne alle. Ei mennä. Okei. Okay. Time to kick some ass. No, mene nyt sinne. Escape the area. Oh! Se oli kunnon ninja. Kukkuu! Ei vitsi, olisi pitänyt ampua mun naamaa. Kurkkaapa siitä, niin. One down. One love. Why not die? Hei, mitä hittoa? Mistä tuosta tuli fokustain tosta? Kuolin saatana. Mennään tänne. Miksi me ei voida mennä pois täältä? Ui, vitsi, mennä tänne. Olisiko tää joku jäbä? Mä vannoin, että se oli tuolla noin. Pystyks? Ei pystynyt mennä kyykky, mut kun tälleen näin kyykki. Mennä tänne näin. Kattokas tää. Tsiikatkaa. Nyt lähtee. I got your bags. Tehtiin se korvalävistys. Huittu, tuolla joku jäbä. No. Joku badass motherfucker to. Ups. Aha, tuolla on kaksi kojaa. Vieläks meitä on tää? Ei oo. Holy shit, totta jäbä. Let's go. Äkki karkku sampu. Että. Miten se ampuu? What are you shooting at? Ouch! Minä lähden menee. En leiki sunkaan enempää. Tästä ikkunasta vaan läpi. Ei päästä. Pitäis me mennä tuota alakerrasta? Ei jumalauta! Pi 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 pi
Mene tohon... tuohon noin. Sit mä haluun tosta tommosen... AK. Varmaan ammut sä, hei. Helvetin urko. Oh no! I'm taking fire! Mä menen alas. Älkää ampuko. Sattui ihan helkettisesti. Avaudu ove. Ove auki. Ui juma! Siellä on joku runkku. Et tuu alas. Juu! Onks mun sinko? Ei oo. No tuuppa näyttää. Run to the cover. Miten tää coverista pääs pois? Näin. Siinä on pommi. Hittu, kun se meni tonne. Eiku... jätkä. Haulikon naama, eikä mitä. Hui hitto! Onks toiks semmonen jävä? Oh my god, I'm so dead now! Miksi tosta ikkunasta vaimo mennä? Kuka nyt ampuu? Hirveetä meininki. No, voi jumala ota tän jutunkaan. Eiks tää nyt pääse mitenkään ton? Pääseks täältä jotenkin? Ei. Mikäs pyssy sulla on täällä näin? Ei, otetaas tommonen. Uus ase. Onks täs mihinkään? Ei, tää on huono. Onks tääkin uus? Oo. Oh. Pystyyks noita edes tappaa? Pitikö sinulla helvetistä vaan pommiin niskaan? Ups, ovi kiinni. Ovi kiinni. Jos ne harhauttamaan tänne näin ja lähdetään juokseen. Miten mä pääsen ylös? For gylipty! Oh shit, se tulee ton. Minä tunnen tän. Holy man! Vähän tuntuu ikävältä toi. Minä menen tänne. Älä ammu! Huhitto, se on joku jäbä! Nyt mennään! Let's go! Go man! Yo! Yo yo! Aika hullu juttu, päästiin pois. There's a big shootout going on. At the Barrows and Brandon Docks. All units, we have a report of shots fired at the Barrows and Brandon Docks. Please respond. Oh! Yes. Riski pidi. Mission complete. Human traffic. Ihana juttu. Hei, me päästiin missioni läpi. Wandered off. I'm very worried. I was going to call the police, but I wanted to call you first. Kiva, kun soitit. That's good. He does this sometimes. He's stressed. He likes to ride the trains. Don't worry. I know how to find him. Please call me once you know anything. Minäpä soittelen. Really should involve the police if you can't find him. It's going to be fine. Really. I was worried Jax would do this. He's not a kid that sits still. Got a lot of his uncle in him. Oh. Been searching for his mother. Where would he go? Indeed. Sinne näkö.
Selvä juttu. Sinne varmaan mennään sitten ensi kerralla. Onko siellä meidän missio? Onko meidän missio siellä? Helkutin kaukana! Onko täällä fast travel jossa? Tossa. Guula sinne vaan. Mahtava juttu. Ah, se on kusessa. There's men with guns here. I'm scared. Minä tulen auttamaan. Hang in there, kid. I'm coming for you. Alright. Ei siinä mitään. Jätetään tää tähän ja jatketaan ensi kerran lisää. Mennään toi Jackson hakemasta tuosta kusesta ja sillä lailla. Eikä se mitään näin ihmettelä. Mikäs meininki tää? Onks tää meininki? Okay, yeah. Juu, selvä. Okei. Mun takin helmat lipattaa. Ihana juttu. Selvä, ei siinä mitään. Katsotaan ensi kerran lisää ja ihmetellään siellä, mitä tapahtuu, kun mennään pelastamaan Jacksia. Alright. Näin se päin. Ja tälleen. Marmaraa.